tehtaan alueella toimihenkilökerhossa. Tästä kun lähdet tuonne keskustaan päin, näet siinä ensimmäisenä Lappeenrannan vesitorni. Lappeenrannan vesitornissa on nykyään kahvio. Siellä voit käydä nauttimassa kahvin tai lonkeron. Siitä oikealle päin, kun liikenneympyröstä käännyt, tulee Lappeenrannan urheilustadion Kimpinen. Kimpisen sinisen nurmella minäkin olen käynyt juoksemassa oman ennätykseni. Harmi vaan, että kuupalaisia naisia oli niin vähän liikenteessä. Siitä Lappeenrannan Kimpiseltä, kun jatkat satamaan, tulee Prinsessa Armada. Kaunis Veera-elokuvasta tuttu laiva. Prinsessa Armadan kannella voit nauttia joko Hartwallin keltaisen jaffan tai sitten yhden siiderin. Ihan miten haluat. Ja Lappeenrannan sataman siinä ihan vieressä on Lappeenrannan linnoitus. Minun oma vaimoni linnoitti minut moneksi vuodeksi kotiin. Mutta